Urheilusta hyvää iltaa. Suomi kohtaa jääkiekon MM-kisojen puolivälierässä Kanadan. Asia ratkesi, kun Kanada voitti Tšekin B-lohkon ottelussa Riiassa. Peyton Krebs laukoi Kanadan 1-0 johtoon ensimmäisen erän lopussa. Kari Jalosen valmentama Tšekki tasoitti pelin toisessa erässä. 1-1 osumasta vastasi Martin Kaut. Päätöserässä Kanada teki vielä 2 maalia ja voitti pelin 3-1. Näin se nousi lohkossaan toiseksi. Suomi siirtyi merkityksettömässä ottelussa Tanskaa vastaan johtoon 2,5 minuutin kohdalla. Maalin ohjasi verkon perukoille Marko Anttila. Reilu minuutti myöhemmin Atte Ohtamaa vei Leijonat 2-0 johtoon Mikko Rantasen ja Sakari Mannisen esityöstä. Avauserän jälkeen tilanne on Leijonille 3-0. Näinhän se on, että yli huomenna torstaina tällä samalla areenalla samaan aikaan MM-kisojen puolivälieräottelussa paljon puhuttu kohtalon peli Suomi-Kanada. Ika, mitäs torstai-iltana tuleman pitää? Pelottavan tasapainoinen Kanada oli tsekkejä vastaan ja ansaitusti voitti. Ja ne pelasi mun mielestä tähän asti kisojen parhaan pelin. Toimitti kiekkoa yli 40 kertaa tsekkien maalille ja tiedetään, kuin hyvin tsekki puolustaa, niin se oli aika hyvää suorittamista. Eli vahva kamppailujoukkue, hyökkää suoraviivaisesti ja kuten tiedetään, niin Kanada on näissä tulos- tai ulospeleissä niin äärettömän kova joukkue. Näinhän se ikä on, että Suomen turnaus ja lopputurnaus, se määrittyy sitten niin pitkälle tulevana torstaina kuin olla ja voi. Mitä Leijonilta vaaditaan nyt alkusarjan jälkeen näinkin tärkeässä pelissä? Muistetaan aina, että Kanada on aina Kanada arvokisoissa. Joo, vahvaa oman pään lähtöjä, eli painealta pitää päästä jalkavasti pois. Keskialue pitää yrittää vauhdilla, rakenteet kunnossa ja tässä pelissä nyt on nähty sitä. Ja sitten hyökkäysalue, hyökkäyspelaamista, niin hyökkäys siniviivalta pitää lähteä kuteen ja nopeasti. Tämän MM-turnauksen yksi puheenaiheista on ollut täällä Tampereella kehno jää. Siitä seuraavassa. MM-kisapelaajien arvostelu Tampereen areenan jäätä kohtaan on ollut toistuvaa. Milloin jää on ollut pehmeää, milloin railoista. Kritiikki yltyi eilen, kun esimerkiksi ruotsalaispelaajat luonnehtivat jäätä vaaralliseksi. Tanskan NHL-hyökkäjä Nikolai Ehlersin mukaan jäällä ei voinut sillä hetkellä edes pelata. Siellä tehtiin siis mekaaninen toimenpide sunnuntaan ja maanantain välisenä yönä. Ja mekaaninen toimenpide tarkoitti siis sitä jään kirkastamista sekä lokoa, mutta myös viivoja, koska meidän täytyy huolehtia esimerkiksi videotarkistuksissa, että kaikki menee viimeisen päälle. Kaikkien viivojen pitää näkyä terävästi, jotta me saadaan oikein tuomioon. Jään kirkastamistoimenpiteessä myös pääsponsorin logo keskiympyrässä haluttiin tuunata. Tampereella kysyttiinkin, mentiinkö pääsponsorin etu edellä vai pelaajien turvallisuus edellä? Mä sanoin, että turvallisuus ajaa eka ensin, eli siellähän ei pelattaisi ollenkaan, jos se olisi turvatonta. Nyt kun se on turvallista, niin siellä pystytään pelaamaan. Kaikki pelaajapalautteet, mitä meille tulee tuosta suoraan, niin on erittäin hyvää. Ja sitten vielä IHF-direktoraatti, jota me kuunnellaan koko ajan, jossa käytännössä general manageri tai muu tulee. Ei yhtään negatiivista palautetta, ei yhtään negatiivista.